Hyvää huomenta arvoisat katsojat. Katsotaan suostuuko tämä nyt toimimaan tämä kone taas. Tässä on taas pientä säätöä. Että pientä säätöä on. No, näkyykö tämä nyt näin toimiva? Okei. Katsotaan sitten. Hyvää huomenta ja mukavaa tiistaipäivää. Myös tuosta liikaa vaan. Ei tossa. No, näillä mennään. Huomenta vaan, Katja. Aloitin pikkasen aikaisin. Mulla on tässä ollut säätöä ton tulostimen kanssa ja tietokoneen kanssa. Ja tulostimessakin oli semmoinen juttu, että mun piti, mä laitan palautukseen yhden Temu-tuotteen. Ei siinä mielessä, että siinä olisi jotain vikaa ollut, mutta siinä on tilausvaihe. Se oli ihan semmoinen, mitä oli ajatellut, niin pistin palautukseen. Piti tulostaa siitä ne numerot ja totta kai pitkä aikaa käyttänyt tulostinta, niin se alkoi temppuille heti aamusta. Mutta nämä on näitä tämmöisiä normisettiä, normiaamua niin sanotusti. Joo, tänään aamupalalla oli leipää tässä ja nyt sitten jatkamme mansikoilla. Otetaan tästä nämä vitamiinit. Me miehet ollaan vähän huonoja syömään tämmöisiä vitamiinipitoisia tuotteita. No makkaraa tietysti, mutta jos haluaa jotain muutakin vitamiinia, niin sitten mansikoita välillä mutustellaan. Tuossa sen verran selasin aamusta, tai oikeastaan selannut, mä katsoin MTV3-uutisointia, niin tuntuu, että tuolla nyt noin FIFA-jalkapallossa on skandaalin perään, että mistähän se nyt johtuu. Onko siellä nyt joku urheilun vastustaja, mikä keksii koko ajan uutta skandaalia? Mä en oikein ymmärrä, mun pitää kohta katsoa, mitäs kohu se oikein on. Sielläkin tuli siis joku kohu, kun Hollandi oli ostanut pesukarhuja ja tuonut sen tuliaisena. Ja leikki pesukarvun. Onko se uutisoinnin aihe? Mitä sä, Katja, sanot siitä? Onko se edes uutisoinnin aihe, että joku pelaaja ostaa joku pesukarhu ja tuo sen tullessa? Mä en pysty ymmärtämään kyllä. Mitä siinä on uutisoimista? Ja sitten tietysti kun se oli ostanut sen, niin kauhean ostorynktäys tuonne samoja tuotteita, kaikki haluaa samanlaisia. En mä voi näin. Onko se Hollandi kuitenkin maailman suuri jalkapallotähti tällä hetkellä, vaikka Norja putosi jatkosta, kun joka tekemistä kytäkään. Katja sanoi, että se pesukarhu on rasistinen symboli. Miten se on mahdollista? Mitäs pesukarhu on tehnyt pahaa? Mä en kyllä ymmärrä näitä nykyään kuvioita. Mä en näe mitään yhteyttä tuossa. En vaan tajua. Tajuaako ton vaan semmoiset, jotka on oikeasti rasisteja ton yhteyden? Eli nämä, jotka vouhottaa noita ja sitten, jotka niin tarttuu. Mä en tajua tuossa mitään yhteyttä. Ei vaan älyä. Kohta muuten erittäin hyvin sanottu tulee paikalla erittäin hyvin sanomaan, että miten tämä nyt aloitettiin liian aikaisin tänään taas. 6 minuuttia vai 7 minuuttia? Katja, etkö muista sitä Junnilan kohdalla, kun hän oli pesukarhu ja kravatti, niin joutui eroamaan ministerin tehtävältä. En mä ole siihen perehtynyt, kun mä en ymmärrä sitä yhteyttä, niin en mä silleen seuraa politiikkaa. Voi olla, että siitä jotain puhetta oli, mutta en mä kyllä muista.
En mä noita kyllä muista milläänkä tiedä. Katsotaan MTV-urheilu. Mistähän noita nyt katsottaisiin sitten? MTV-simut vissiin. Katsotaan. Joo, Parman purevasta borrelioosi nyt. Panokset kovenee. Joo, täällä näkee. Mitä ihmettä Erni Haaland marssi pesukoneesta pesukoneen kainalossa. Mitäs ihmettä siinä? Mä en vaan ymmärrä. Valauta mä en vaan ymmärrä. Mutta hei, täällä on tämmöinen, kun nyt kajahtaa varoitus Ranskalle. MM oli täysin uusi uhka ja täällä on Jamali tuossa. Katsotaan. Tiistaina MM-välierässä kohtaavat kulmaturnauksen 2 parasta joukkuetta. Joo. Espanjan pallohan noita kehutaan, että sillä se voi Ranskan pitää aisoissaan. Eli tämäkin juttu, mikä tässä on näin, että nyt kajahtaa varoitus Ranskalle. Täysin uusi uhka, niin se oli ihan niin kuin paskauutinen. Ei siinä ollut mitään taustalla. Että Jamali tähti ja sitten ne saattaa pitää palloa enemmän ja niin edespäin. Niin täysin paskauutinen taas MTV-uutiset. Miksi meitä aina näin petetään? Miksi me luemme näitä paskauutisia? Ei tässä ollut mitään tuon takana. Eikö tässä nyt ole erikseen sit urheilu-uutisia? Katsotaan nyt vähän. No, katsotaan MM-jalkapallokisat. Erling Haaland katosi. No en tiedä katosi, onko se lentokoneessa tulee pesukarhun kanssa. No kun tuossa on Lamine Yamal uhoaa Ranskalle. Niin Ranska pitää varoa. No se nyt on selkeä. Tuossa ei oikeastaan mitään tuon uutisen taustalla. Urheilu-uutisetkin on mennyt siihen, että tekemällä tehdään joku kohujuttu, missä ei ole mitään takana. Kyllä tuolla MM-kisosta olisi löytynyt paljon muutakin. Maalikoosteita. MM-kisojen ykköskandaalista raju paljastus ja sitten siellä on Trumpin kuva. Katsotaan nyt sekin vielä. MM-kisosta raju paljastus. No ei tästäkään nyt selviä mitään. Lehden mukaan Al-Kamali teki päätöksen kuulematta yhdenkään 17 muun kurinpitodelegaation jäsenen näkemystä. FIFA ja Kamali ei ole kommentoineet näitä tietoja. En tiedä, mitä tuohon nyt sanoisi sitten. Joo.
Ja tässä on hienoa, kun mä katoin ton, niin nyt se sitten lähti se uutisointi pois tuolta osin. MM-kisalistalta pudotettu huippuerotuomari Rob Diebering on kuollut. Oliko toi nyt missään pelissä mukana? Niin oli jätetty pois sieltä kisoista jonkun rikosepäily. Eikö se ole vieläkin, että punaisen kortin perumisjuttu? Joo, sitä se on, mutta siinä ei oikeastaan tule koskaan uutisoinnissa selvälle, että mitä siinä on tapahtunut. Joku sen päätöksen on tehnyt eikä kuunnellut jotain toista ja siinä on koko tarina. Eli kyllä noi uutisoinnit tuossa MTV:llä oli aika surkeita. Tuossa kun mä pidin MTV-ohjelmaa päälle, tuntuu, että siinä on nyt paljon tapahtunut. Sitten kun menet tuonne sivulle, niin ei yhtään mitään. Eli tämmöistä se on. Mitäs Katja tykkäsit tuosta aloituskuvasta? Sehän tuli eilisestä lähetyksestä, kun Pete sanoi, että se oli Kelassa käymässä ja siinä oli 50-kiloinen nainen sitä tuijotti, niin mä tein tuommoisen aloituskuvan. Tai en mä tehnyt, tekoälytön teki. Mä vaan kuvailin, että iso lihava mies, jolla on tumma tukka ja harmaa parta ja sininen olutkölkki kädessä, niin tommosen teki toi tekoäly. Ja sitten nainen, 150 pitkä 50-kiloinen vartija nainen, niin tommosen se teki. Eli tekoäly teki sen täysin itsenäisesti, ei ollut mitään kuvia ladattu nyt edes siihen. Katja sanoi, että 3-1 pelaaja uskaltui kotissa, kun ne laukasi tuohon maalista ja sai tappouksiksi. Oi jumalauta tätä maailmaa. Miksi nuo ihmiset on noin urpoja? Miettikää nyt, että esimerkiksi Argentiina peliin, niin valmentaja ei uskalla Messiä jättää pois kentältä, eikä kieltää rangaistuslaukausta ampumasta, niin katsojat hurjistuu. Se on elämää tärkeämpää jollekin tuo jalkapallo. Mä en vaan ymmärrä, mutta en mä ymmärrä mitään muutakaan. Ei siinä pitäisi mitään poikkeusta. Kyllä oli hyvä makuisia mansikat näin aamusta. Ja, kaupan mansikoita. Eli kyllä mä pidän näitä parempana kuin tuosta torilta ostettuja, niitä, jotka on täynnä noita pakokaasuja ja hiekkaa. Katja, täällä voisi ottaa tappauksia aika kevyesti, mutta tuolla Kolumbian Argentiinan sektorilla niin ei voi tehdä. Joo, siellä on vähän eri paino niissä sanoissa, kyllä se on. Ne on elämää suurempia noi pelit. Mutta kyllähän pitäisi ymmärtää, kun pelaaja on kentällä, niin se on erehtyväinen. Että erehtyminen on inhimillistä. Mun mielestä oli aika typerää tuossa Belgian pelissäkin, se maalivahti loukkaantui. Niin sitten tuo Iltalehti tai Ilta-Sanomat kommentoi, että maalivahdin epäonni suisti peltiä pois jatkosta. Maalivahdin huono torjunta. Tai siis oikeastaan sitä sanottiin, että se maalivahti oli niin huono, kun sen takia Belgia putosi jatkosta. Vaikka se maalivahti torjui sen pallon, mutta se ponnahti siitä ulos ja siihen pääsi toinen pelaaja palloon. Tuossa toisessa pelissä oli sama juttu, niin siellä ei teilattu maalivahtia, kun se oli maalivahti, mikä oli koko ajan ollut, mutta tuo kun tuli vaihdosta ja kävi sama tilanne, niin heti oli maalivahdin vika koko peli. Eli kyllä toi on rankkaa toi laji, että varamaalivahtina meet sinne, niin odotat vaan, että ihan jumalauta ne loukkaantuu, ettei tarvitse mennä kentälle.
siellä koot sitten, ei siinä ihmettekoihin pysty, ja sitten kun torjut, jos et pallo kimpahtaa pois, niin se on maalivahdin vika. Muuten oltaisiin kyllä voitettu. Tämä on tämä ihme asia kyllä. Mutta ihan samanlainen tilanne oli jossain toisessa pelissä, en muista missä, ja siinä ei maalivahtia kyllä teilattu, että siinä kehuttiin hyökkääjää, että se pääsi palloon. Että tämä on tämmöistä. Tämä on kyllä ihmeellistä, tämä ihmisten ajatusmaailma. Katsotaan niin, olisiko Belgian puolustajan kuulunut olla hereillä. Juuri näin, juuri tämä oli siinä, että päästi siihen palloon vastustajan pelaaja. Eikö se ollut aika törkeätä, kun maalivahti loukkaantui ja tuuraamaan meitä, niin se kuitenkin torjui sen ekan pallon. Niin nyt oli sitten sen vika, kun Belgia putosi jatkosta. Hyvä, että Belgia putosi ja toivottavasti enää pääsekään ikinä jatkoon. Mutta nyt kun tulee lisää maita, niin mitäs Katja, onko Suomella mitään mahdollisuutta? Mä sanoisin suoraan, että ei ole. Suomesta vaan puuttuu se jokin jalkapallossa. Se vaan puuttuu. Eikä sitä tule, vaikka noi jalkapallon asiantuntijat kuinka tuolla on viisastelemassa antamassa ohjeita noissa kisoissa. Et miettikää, miten paljon meilläkin on noita jalkapallon asiantuntijoita, Yle-asiantuntijoita, niin kumma, ettei se näy sitten kisoissa. Ja nyt Katja tulee tiukka asia tässä alkuun aamusta. Mä eilen kattelin hetken noita yleisurheiluja, jotain kisoja, olikohan jotkut timanttiliigaa vai mitä mahtoi olla. Niin kattelin yleisurheilua, niin mulle tuli mieleen nyt, että pitäisikö niitä testejä alkaa pikkuhiljaa tekemään vähän ahkerammin. Meinaan nyt tuli niin monessa lajissa maailman ennätyksiä ja muita ja uusia huipputuloksia, ja yhtään kiinni jäämistä ei ole missään. Eli koska Katja viimeksi on yleisurheilussa ollut doping-kohu, muistatko? Ja nyt ei ole mitään doping-kohuja ja sitten yhtäkkiä kaikki tekee uusia ennätyksiä, maailman mestaruuksia, maailmanennätyksiä ja muita. Ja kyllä toi mulla herättää aikamoiset epäilyt, että siellä nyt koplataan sielläkin taustalla niin kuin tuossa jalkapallossa. Eli halutaan yleisurheiluun nostaa uudestaan, että saadaan kovia tuloksia ja testit on sitten mitä on. Ei tule heti mieleen kohuja. Eikö tunnu oudolta, että tulokset on yhtäkkiä noussut aika räjähdysmaitokset ja maailman ennätyksiä tehdään ja sitten ei mitään kärähtämisiä ole. Niin kyllä tässä on mun mielestä voi laskea heti 1+1. Eli se on vaan historiasta, kun katsoo, niin yleensä kun on tämmöinen kauhean ryöppy, että tulee uusia ennätyksiä ja tuloksia, niin siellä on taustalla sitten aineiden väärinkäyttö. Ja mulla vaan heräsi epäily nyt, kun maailmanennätyksiä tulee lajissa kuin lajissa ja hirmu tuloksia, niin missä on testit, doping-testit? Mikähän se oli toi yleisurheilukisa eilen? Miksei MTVs, mutta senhän pitäisi näyttää sekin kyllä. Katsotaan sitä urheilua, onko se. Jalkapallo, koripallo, jääkiekko, jalkapallo. Tuore SC-urheilun mukaan kisoi 50 miljoonaa pöytää. Jalkapallo. Eihän täällä ole mitään. Jalkapallo, jääkiekko, jalkapallo. Vapaaottelu, jalkapallo. Toi on joku ralli varmaan. Sitten tennis. Ei täällä ole mitään yleisurheilusta. On muuten aika heikko tilanne. Noin monta ennätys tuli ja täällä ei mitään kerrota niistä. Ai Monaco GP, okei, kiitos. Katsotaan se. Monaco GP tuloksia.
Meni mennä autourheilun puolella. Monacossa huipputulosten juhlaa. Radalla ja kenttälajeissa. Tuossa mä katsoin, että Emmanuel juoksi 10 000 metrin 2.11. Onpa taas huonosti tehty tämäkin tarina. Suomen yleisurheilun sivulla sitten kerrotaan Monacosta, joo. Mun mielestä näin pitäisi oikein olla, jos Suomen yleisurheilu Juliet Alfred ällistyttävä 200 metrin juoksu timantteli viikossa. 27 vuotta vanha M alitettiin Monacossa. Ja tässä on vielä, kun nämä juoksia muuta, niin en ole edes hengästyneitä. Sekin vähän herättää pientä epäilystä. Joo, mä en jaksa näitä lukea, ne on niin jotenkin typerästi tehdyt sivut. Ei niin kuin jaksa käydä läpi. Katsotaan, että onkaan sitten löydetty joku superdoppi, mikä ei vielä näy missään testejä. Joo, se on totta. Tai en tiedä, onko se totta, mutta mä epäilen näin. Ja sitten mua ihmetyttää se, että kun tämä yleisurheilu halutaan nyt nostaa, koska tuo jalkapallo on saanut nyt niin ison suosion, niin ne yrittää sitä yleisurheilua nostaa myöskin, niin siellä voi olla, että ne vähän katsoo läpi sormia, että ne saa tuon yleisurheilun tason nousemaan myöskin. Mä luulen näin. Onhan tuo jalkapallo nyt maailman suurin urheilutapahtuma selkeästi ja tulee nousemaan vielä, kun tulee lisää joukkuetta, niin se suosio tulee kasvamaan. Yleisarvoilla haluaisi varmaan samaa, mutta joskus yleisurheilu on ollut iso laji. Ja onkaan se vieläkin jossain mittarilla, mutta kyllähän tuo jalkapallo on aika ylivoimainen. Mutta oudot tuntuu, että tuonne Monacoon osuu noin paljon huipputuloksia sitten. Samoihin kisoihin vielä. Ja se tietysti ymmärtäisi, jos ne kohdistuisi samoihin lajeihin, koska jos yksi pärjää hyvin niin lajissa, niin sanot tuo lisää niitä sen lajin harrastajia. Kuten Suomen näemme tuossa Moukarissa, niin onhan siinä niin kuin aika kova taso, että aika selkeätä se kärkinaiset ja siinä takanakin on heti pari tulossa niin kuin lisää näitä moukariheittäjiä. Mutta keihään heittos laahaa kyllä aika surkeena, että Suomessa on kyllä keihäänheiton taso pudonnut aika rajusti. Ja tuleeko se siitä enää nousemaan, ettei kävisi niin kuin hiihdolla ja mäkihypyllä. Tai no ehkä hiidossa on vielä jotain toivoa, mutta mäkihyppy on menetetty laji. Se on vaan menetetty laji. Kai sä oot vielä jalkapallosta, niin Suomen kannattaisi ensin päästä sinne EM-kisoihin. Mutta MM-kisoihin voi olla helpommin, kun se tulee lisää maita. Oletko sitä ajatellut?
Eli EM-karsinnat onkin vaikeimmat kuin MM-karsinnat jatkossa. Voihan se näinkin olla. Kaatiset niin keihäs ennen pärjättiin vuosikausia, mutta ei enää. Pitkämäki taisi olla viimeisiä. Joo, ja sitten Pitkämäki meni valmentajaksi, mutta ei se tarkoita, että on hyvin pärjännyt kisoissa, että osaisi valmentaa. Että nämä voi olla jopa poissulkevia juttuja. Että Helanderista on odotettu koko ajan jotain, mutta eihän siitä tule mitään. Se on vaan eväät syöty sille jo ajat sitten. Mutta siellä ei oikein näytä, että siellä olisi uusiakaan sellaisia tulee. Onko tuo Kinnunen tehnyt jälkipolvea taas mennään Kinnusten suvulla jatkoon. Jami siellä taisi olla viimeinen, mutta onko sen jälkeen tullut uutta Kinnusta taas kehi? Olen Parviaisen veljenpojat, onko ne pärjäily jossain? Mutta ei se Parviainenkaan kovin pitkä ura käytännössä ollut, eikä ollut mikään, oliko se nyt kovin hyvä toi Parviainen? Oliko se vähän yksittäinen hyvä, niin kuin toi Tapio Korjus, sehän oli vain yksittäinen hyvä. Tapio Korjus lopetti huipulla niin sanotusti. Jokos Kuuko on käynyt muuten uimassa tänä kesänä? Eikö se ala ole jo kohta myöhäistä uida, kun rupeaa vedet kylmenemään? En mä tiedä, itsellä olisi kyllä menemistä tonne, no jotenkin tuntuu niin vedetkin niin likaiselta, että kun tämä kesä kun alkaa, niin on hetkessä siitepöly, se ihan ruskeata toi vesi. En miele, miten musta tuntuu, että se on, kun mä olin pentuna, niin järvivedetkin oli kirkkaammat. Että Ulkoiset putosi nojaan yksi päivä, lasketaanko se? Kyllä, kai se melkein lasketaan uimiseksi jo, kyllä. Jos pääsit omin avuin ulos tai ylös sieltä, niin sitten se lasketaan uimiseksi, mutta jos joku joutuu auttamaan sieltä ylös, niin sitten se ei mene uimiseen enää, sitten se on räpiköimistä tai mitä lie. Pääsitit, joo, sitten se on kesän uintisuoritus. Ja sitähän me ei tiedä, että oliko siinä vettä, sekin tietysti ratkaisee. Mutta niin Hullujen huoneellehan tuli se uima-alas tehtiin ja Hullu oli sitten innoissaan, kun uima-alas oli tehty, niin se kysyi sitten, että miksi sä oot noin innoissaan, niin se on, että ensi viikolla saadaan siihen vettäkin vielä. Eli ne oli uinnos siinä ennen sitä, kun vettä tuli uimahaltaus. Oli siinä aika paljon vettä, ei ole enää niin kova loikka näköjään kuin ennen. Jaa, sä peruutit sitten toiselta reunalta taaksepäin. Siitä se kuuluu alkaa se vanhuus, kun kännipäissä hypätään veden oja yli ja sitten ei päästäkään enää vastarennaan. Siitä se alkaa. Sitten se on pelkkä alamäkeä vaan. Sen voin kertoa, Kuuko, että sekin on sulle tulevaisuudessa, tai voi olla nytkin toki, en mä tiedä, mutta semmoinen asia, mikä tulee, kun ikää tulee, kun kaupassa käy, niin ne portaat nuorempana menee silleen, että kattelee vaan maailmanmenoja menee, niin sitten myöhempää ikää, kun tulee tuossa 50 jälkeen, rupeaa olemaan, että pitää se alemmainen porras aina katsoa, että onko se ylempänä vai alempana, että se ei mene enää niin kuin vaiston varassa. Eli monesti tulee vähän silleen nötkähdettyä se alaporras, että aika mielenkiintoista. Nuorempana ei niin tapahdu. Nuorempana tuut portaita, se on ihan sama, miten epäjärjestyksessä on ne alaporras, onko se korkeampi vai matalampi, niin
siitä menee silleen sulavasta. Ikään kuin tulee lisää, niin sen vikaisen viimeisen portaaseen niin kuin töksähtää, jos on vähänkin korkeammalla. Mulla mennään kävi tuolla Teneriffalla. Me käveltiin semmoista, kun oli vanhoja liikkeitä, mitkä oli lopetettu ja siellä meni sellaiset portaat rantaa myöten, niin mä kattelin siellä ympärille näin, niin se viimeinen porras oli niin vähän alempi, niin mä kun astuin siihen, niin mä menin sitten suoraan nenälleen. Enkä ollut humalassa tai muuta, että suoraan menin nenälleen siitä viimeiseltä rappuselta. Nuorempana niin ei olisi käynyt, siinä olisi vaan nopeammin laitettu jalat siihen, mutta ikään kuin tulee, niin alaportaat on pahoja. Ai Google oli paha paikka, kun oli selvinpäin. Onko sä mukaan ollut selvinpäinkin joskus liikenteessä? Mutta joo, ikään kuin tulee, niin se alaportaan korkeus on, se jotenkin siitä selviytyy huonommin. Se vaan on näin. Eli siinä on se helpoin paikka vetää nenällä, eikä tarvi alkoholia olla kuvioissa. Muistakaa sanoa sitten, kun teillekin käy näin, että tulette rappusiin, niin alaporrassa se on eri korkunen, niin vedätte nenälle. Kyllä me kaikki mennään samat kuviot. Muistan, kun äitini sanoi aikoinaan, että jos elämässä ei mitään muuta opi, niin oppii hiljaa kävelemään. Ja mun mielestä se kyllä pitää paikkaansa. Eli kyllä se nuorena, kun mennä vouhotetaan ja loikitaan ja mennään, ikään kuin tulee, niin kyllä oppii varovaisesti muutamat kerrat, kun kaatuu. Niin. En mä usko, että Kuukokaan nyt ton jälkeen kovin usein hyppäilee enää ojan yli silleen huolettomasti. Et nyt se joutuu vähän katsomaan, että pystyykö tuonne toiselle puolelle hyppäämään. Tänään jos menisi vähän kuntosalille itseänsä nöyryyttää. Tässä on muutama päivä ollut taas, kun ei tullut käytyä, niin onhan se hyvä käydä vähän jumppailemassa. Poliisi Ella lopetti työt, esittää rajuja väitteitä. No katsotaan nyt se. Mitä rajuja se on? Työpaikka kiusaamisen takia. Poliisikko haukkuu häntä ja puhuneempaa hän väittää saaneen semmoisia nimettömiä vihakommentteja. Kyllä, miettikää maailmaa, jos poliisiyhteisössäkin on tällaista, niin miten ne puuttuu sitten mihinkään muuhunkaan kiusaamiseen? Eikö se ole aikamoista tämä nykymaailma? Mitäs Katja sanot tästä nykymaailmasta? Onko se sitä, mitä pentuna ajattelit se olevan vai onko siinä tullut muutoksia? Täällä lukee taas, että Popcops, Hanna Tikanderin lapsen sukupuoli tuli järkytyksen. Ketä se niinku kiinnostaa? Mä en sitä vaan tullut. Kuka siitä on niin järkyttynyt? Sitten täällä on tämmöinen uutinen, että Sofia P. Lorfin salimaksu on 12 000 euroa vuodessa. Mitä helvettiä? Mikä sali se mahtaa olla? Niin täällä on nyt kauneudenhoito, mutta missä se salimaksu on? Olisiko Kuuko liikaa jo tuommoinen 12 000 vuodessa kuntosalista, niin kyllä siinä täytyisi jo lihaksi jonkun verran tullakin.
Kuntosali tonnin kuussa. No ei se silloin tullut pahalta, jos se jättää maksamatta, mutta tonni kuussa. Kai maailma menee koko ajan hullummaksi. Joo, niin menee. 1000 euroa joku Sofia Peforte maksaa kuntosalin jäsenyydestä ja sitten tietysti maksut on maksamatta. Voisin mäkin ajatella, että mulla on 5000 euroa kuukaudessa kuntosali maksaa, mutta jätän sen maksamatta vaan. Niin sitähän voisi uutisoida, että rautarunari kuntosali maksoi 5000 euroa kuukaudessa. Voi saatana näitä uutisia. Mikäs päivä, että oliko tänään tiistai? Eikö tämä ole tiistai? Onko jo keskiviikko? Perkele, tässä on ihan päivistä. No tiistai. Joo. Katja sanoi, että eikö se jossain siellä Dubaissa edelleen jonkun jenkkiukon siivellä? Näin olin jostain lukemina. Joo, en tiedä kyllä. En osaa sanoa. Mä en tiedä tuommoista henkilöä. Enkä tiedä, miksi se on julkisuudessa. Sitäkään mä en osaa sanoa. Varmaan siihen joku syy on, miksi on julkisuudessa. Luulisin näin. Tuossa on muuten aloituskuvassa vielä, kun toi Pete oletettu ja sitten toi Vartija oletettua, niin jos miettii asetelmaa, niin eihän Vartijan tarvitse olla mikään maailmanmestari ja muu. Että sillä on, se voi soittaa apua ja niin edespäin. Se pelkkä paikalla olo rauhoittaa. Näin se vaan on, että sehän se rauhoittava vaikutus. Samoin kuin tuo poliisit ja muut, ei ne yleensä ole mitään raskaansarja ottelijoita, tai aika tavallisen näköisiä ukkoja ja akkoja, niin se vaan, että tarvittaisiin, ne saa sitä lisävoimaa kyllä ja apua sitten, jos tarvii. Eli toisin sanoen pelkkä paikallaolo tekee sen, että joku miettii, ettei viitti pullikoida, ettei tässä tule isompaa riesaa. Näinhän se menee. Toki kaikki ei ajattele näin, mutta on se hyvä, että näitä vartijoita on tuolla ja muuta. Kyllähän tämä maailma menisi, tämä olisi aika kamala paikka, jos... Mitäs Katja olet mieltä, jos kaupoissa ei olisi noita vartiointia, niin millaisia pasareita ne olisi? Se on vaan niin, että hyvä, että siellä on ne vartijat kyllä pyörimässä. Enkä mä tiedä sitten, että miksi niistä olisi mitään varsinaista uhkaa noista vartijoista, jos ei siellä ole mitään vilppiä tekemässä, niin eikö ne ole vaan jotain henkilöitä siellä? Kyllähän mäkin olen joskus käynyt kaupassa, niin kyllähän ne vartijat on mua tuijottanut, mutta ei nyt sillä tavalla, että olisi seurannut, kun ei mulla oikeastaan mitään, mihin mä voisin mitään kähveltää, kun mulla on yleensä aina vähäinen vaatetus ja niin edespäin. Katsotaan, että aikamoisia häiriöitä olisi kaupassa, varkaudet ja ryöstöt räjähtäisi käsiin. Kyllä joo. Ja nythän niin kuin esimerkiksi näissä 24 kaupoissa, niin niissä on vessat kiinni öisin. Menee 10 ja oikein aamulla, että siihenkin on varmaan ihan selkeä syy. Ei siinä mitään. Mutta toisaalta, niin mitäs mieltä sä oot tuosta 24H-kaupasta, niin mä en oikein tiedä, kuinka tarpeellinen se on. Kuinkahan moni yöllä hakee ruokaa. Kyllä niitäkin toki on. Jossain yötöissä oot tai sitten joku ihmispelkoinen voi yöllä se käydä, mutta mä en tiedä, onko se järkevää. Mitäs mieltä oot, Katja, siitä? Kaupat 24H. Ja nythän viinakaupatkin sunnuntaisin auki, että mihin me ollaan menossa. Että kyllä entisaika oli kyllä helppoa, kun viinakaupatkin oli vain viikolla auki. Ja mä en tiedä, milloin tuo lauantai-aukiolo alkoi.
Jotenkin mä muistan, sitä ei ennen ollut. Kaupat oli kiinni sunnuntaisia, niin hyvin me pärjättiin. Ulkomailtahan tuo jo Suomeen tullut, että kaupat on yötä päivää auki, mutta en tiedä, onko se hyvä juttu. Toki se työllistää enemmän, ehkä luulisin. Katsotaan, että pahimmissa kaupoissa on vartijat kassatyöntekijänä. Sanoisin, että ehkä jossain lentoisen rautateessä saattaa ehkä kannattaa pitää 24/7 auki. Niin, ja lentoasemalla ei kyllä ole 24/7 auki. Onko se Alepa tuolla Helsingin asemalla, tuo lentoasema? En ole varma kyllä. Onko se 24/7? Ja tuossahan on ollut aikoinaan se Helsingin rautatieasema siellä, sekin taisi olla Alepa, niin se oli myös öisin auki, mutta en tiedä, kyllä sitä selvittiin ennen ilman kauppojen jatkuvaa aukioloaikaakin. Voihan se kaupoille olla, että ne saat niinku tasaisemmista myyntiä, ettei tule niitä hukkapäiviä. Et jos viikonloput olisi kauppa kiinni, niin ruokaa joutuisi hävikkiin, menisi paljon enemmän. Kyllä mä näin luulen. Mä käyn hakemaan kupin kahvia. Pieni hetki vaan, hain tuosta kupillisen kohvia. No niin, kuppi kahvia haettu, eli toinen kuppi menossa. Katsotaan, että tuossa oli joku uutinen, että Prisma joutui laittaa alkoholitilaa, jonka saa lukkoon kello 21, niin ei tarvitse näitä taistella, saako sitä myydä jo kaupassa olijoille vai ei. Ei vitsi. On se mennyt vaikeaksi.
Tuossa muuten katoin, mä istuin tuossa Prismassa yksi päivä, niin mä katoin sinne ylös, siinä oli Alko ja ovet oli kiinni. Sitten mä katoin sinne Alko yläpuolelle, niin siellä meni nämä putket ja katto, niin mä mietin vaan, että mikähän päivä joku kiipeää tonne ylös ja menee katon kautta Alkoon. Eli sieltä oli selkeästi mahdollisuus mennä. Toki kauppaliikkeessä on paljon elämää, mutta jos pukeutuu joskus työntekijäksi ja painaa katon kautta. Nyt kun mä näin sanon, niin kohta jossain uutisessa, että Alkoon mentiin katon kautta. Mutta joo, se ei auta silloin se ritillä siinä oven edessä kyllä mitään. Mä muistan vielä sen ajan, kun Alkoilla oli ihan omat liikkeet. Ei ollut minkään kauppakeskuksen yhteydessä. Nythän se on kauppakeskukselle tärkeää, että ne saa Alkon sinne, niin se tuo sitä asiakaskuntaa. Se on vähän kaupoillakin, että ne haluaa alkoholin ostajia kauppaa, mutta kuitenkaan ei halua niitä, koska ne olettaa, että ihminen hakee alkoholia, se hakee ruokaakin, mutta joo. Siinä oli Tikkurilassa asematie 10 oli aikoina Alko ja se oli pelkästään se Alko, siinä oli se Kalupso oli siellä yläkerrassa ja vankkuri, mutta siinä ei mitään ruokakauppaa. No oli siinä jotain muita kauppoja kyllä, mutta periaatteessa Alkoon piti erikseen mennä käytännössä. Katsotaan, että onko Alkoja enää missään erikseen, eiköhän nekin halua kauppojen yhteyden. Kyllä niitä on vielä. Onhan niitä vielä. Tampereella ainakin on ja voi se Tikkurilla Alkokin olla vielä se asematie 10, jos sitä enää on. Joo, kyllä ne Alkot haluaa ja kauppoja. Alkohan haluaa myydä, vaikka ne kuinka jeesustelee näitä alkoholin haitoille, niin Alkon tavoite on kuitenkin myydä mahdollisimman paljon. Se on vähän niin kuin Veikkaus, jeesustelu peliongelmallisista ja kuitenkin Veikkaus koko ajan kehittelee peliä ja yrittää koukuttaa lisää asiakkaita. Mä jo viimeksi puhuin tuosta raha-arvasta, että mun mielestä se on suurimpia huijauksia Veikkauksella. Toki on nämä muutkin pelit, mutta tuo raha-arpa on semmoinen, missä oikeasti mahdollisuus voittaa ihan olematon ja sitten monet niitä vaan raaputtaa tuolla kioskeilla. Ja se, että peliautomaatti on edelleen kioskilla, mä en tajua sitä, koska niistä täytyy olla aikamoinen se voittosuhde, että niitä on kannattavaa pitää siellä, koska ne vie sähköäkin aika lailla peliautomaatit. Niitä ei juuri enää kukaan pelaa, koska se on niin vaikeaksi tehty. Ja onhan se S-arvon ostaminenkin täytyy rekisteröityä. Katsotaan, että Tikkura Alko näyttää olevan K-Maaran Superman yliveron yhteydessä. Okei, se on siirtynyt tien toiselle puolelle sitten. Joo. Mulla olisi tänään kyllä aika paljon tekemistä tässä, että voi olla, että mä en kovin kauan tässä jaksa istua, mun täytyy lähteä liikenteeseen. Tässä on niin monta keskeneräistä hommaa, mitkä täytyy tänään viedä maaliin. Ainakin osittain. Niin ja ilma suosii, nyt on aurinkoinen keli.
Katja, tai niin hauskaa toi, kun Timo Soini ja raivostu, kun hänen kotiseudulla joutui nyt maksamaan pysäköinnistä. Silloin sitä ei kiinnostanut, kun muualla tai urheilupaikalla piti maksaa. Niin, näinhän se Katja on. Kyllä ne poliitikot vetää, vaan sen takia ne valitaan sinne, että ne omia asioita ja naapuriasioita hoitaa. Sen takia politiikkaan mennään. Mutta mä en tiedä, mitä toi Soinikin valittaa, kun miettii, että rahaa on kuin roskaa ja eihän se käytäkään sitä. Ruokakin tulee varmaan ilmaisesti. Saattaa ruokajonossa käydä. Mutta se on, kun raha on tarpeeksi, niin tulee piru ahne. Tai siis piheeksi. Rikkaat ihmiset on pihempiä kuin köyhät, koska rikkaat ymmärtää sen raha-arvo, köyhät ei. Eli mulla on se sama juttu, mä oon aina ollut köyhä, niin mä en ymmärrä rahan arvoa siltä, vaan mulla tippuu aina taskusta kaikki mitä mulla on. Et mä en osaa niinku rahaa pitää ja hyödyntää, mutta rikkaat osaa. Ne pitää kiinni joka eurosta kynsin ja hampain. Mutta se on vähän semmoinen toikin rahajuttu, että siihen ei voi oikein oppia, että se on synny näistä, että mä oon ollut aina semmoinen, pentunakaan ei ollut ruokaa eikä rahaa, niin se olotila oli semmoinen tuttu ja turvallinen, kun ei ollut rahaa eikä ollut ruokaakaan, niin ei siinä mitään muuta kuin ihmeteltiin maailman menoa. Huomenta. Mitäs erittäin hyvin sanot tästä aamusta, kun aloitettiin tänään liian aikaisin lähetys? Miltä se nyt kuulostaa? Meneekö se nyt tähän vanhuushöperyyteen tämäkin vai onko siinä jotain muuta syytä? Se on muuten kumma toi kuullakin, nyt kun mä oon sitä vähän enemmän pukannut, ne tulokset huononee koko ajan. Että mä en tiedä, yritänkö mä nyt sit liikaa tai miten. Katja sanoi, että no toisaalta voisi pitää oppia jo ala-asteella, opetetaan rahan käyttöä ja siitä pidetään kulut kurissa. Niin talous oppii ala-asteella, mutta Katja muistappa se, että mä kuulun siihen ryhmään, jotka ei olisi niillä tunneilla oikein jaksanut opiskella, eli ei se auta vaikka mitä opetetaan, jos ei oppi tarttu. Muistat, että uskontokin oli semmoinen, mitä niin kuin puoliväkisin luntattiin. Ja monet muutkin aineet, että se pitää olla se tietty kiinnostavuus. Erittäin hyvin sanottu, sanot vanhuushöperys. No sitä se varmaan on, joo, kyllä. Pitäisikö vielä lähteä tuohon eturauhastutkimukseen? Mitäs mieltä sä oot siitä? Erittäin hyvin sanottu. Mä katsoin muuten tuossa vanhuushöperyyteen liittyy, tuossa oli eilen joku ohjelma, missä oli tämmöinen muistisairas. Ja kyllähän se on raskas omaisille, kun se unohtaa saman tien, kun kesken puhelun, kenen kanssa se puhuu. Ja silloin oli kielto, ettei saa mennä kauppaan. Se meni aina kauppaan ja osti lauantai-makkaraa. Aina sama, joka päivä samat ostokset. Se oli pakastin täynnä lauantai-makkaraa. Ja sitten sillä oli jotain nakkia kaapissa, mikä oli ostettu vanhalla päiväyksellä ja oli vanha päivämäärä. Ja sitten se sanoi se tyttö, että pistä se roskiin se makkara, että se on vanhaa. Niin se tuumaili, että pistääkö ei, ja sitten se maistoi. Tämä on ihan hyvä, ota sinäkin tätä. Ja se ei ottanut se tyttö. Ja sitten se aikansa tuumaili, laittoi lavuaariin ja roskia joka päivä. Ja loppupeleissä se pisti takaisin jääkaappiin sen vanhan nakkimakkara. Eli oho. Kyllä se on niin kuin itselläkin, niin täytyy aina välillä käydä kaapit läpi ja katsoa, millä päiväyksiä siellä on tuotteet. Meillä on kaikilla sama ongelma, koska se erittäin hyvin sanottua viimeksi perannut jääkaappinsa. Löytyykö sieltä vanhaa tavaraa ja niin edespäin. Onko päiväykset kunnossa? Ja entäs Katja? Mitäs on Katjan kuivahylly? Onko päivämäärät katsottu koska viimeksi? Erittäin hyvä, taitaa olla jo vuosi. Niin se vaan on, joo. Niin se on. Mä kyllä aina kun mä otan jotain tuotetta, mä katson päiväykset, mutta sitten jotain siellä voi olla semmoisia, että jää vähän sivuetu käytetty ja sitten huomaa, että siinä on puoli vuotta vanha leima. Näin se menee.
Ja mullakin tuo ruokarobotin käyttöura loppui nyt lyhyen, eli tuo ruokarobotti päivitti itseensä, tai se halusi päivittää, no mä päivitin sen. Sitten mä ajattelin, että mä voisin tuossa, kun ei kerkeä kauppaan, niin voisi tilaa ruokarobotilla. Niin se ruokarobotti ei suostunut hyväksyä vanhaa osoitetta, vaan se olisi työntänyt kauemmaksi sen noutopaikan väkisin. Eli reitti oli liian vaarallinen, vaikka aikaisemmin se on tuonut ihan hyvin sitä reittiä, mitä ongelmia ollut. Niin se oli vaan päättänyt, että reitti on liian vaarallinen, niin se noutopaikka olisi sitten ollut kauempana. Niin mähän poistin koko sovelluksen, ajattelin, että pitäkää paskanne. Eli silloin käydään kaupasta hakemassa. Eli aikaisemmin, kun se tuli suhkot lähelle, niin ruokarobotti oli ihan ok, mutta ruokarobotti oli päivityksen yhteydessä, reitti oli liian vaarallinen, niin se ei sitten tuonut enää sitä reittiä. Eli onko näissä sillä tavalla, että kun jotain määrättyä reittiä menee, jos se matka kestää hieman liian kauan, niin ne yrittää vaihtaa sen reitin sillä tavalla, että se ei ole asiakkaalle enää järkevä. Tämä on tätä nykyajan paskaa, että annetaan kuva, että nyt saat ovelle ruokaa ja sitten hetken päästä se meneekin naapuritalon ovelle. Että näin se vaan on. Ja mähän että mä pistin heti poikottiin ja poistin ton. Ruokarobotin kanssa tuli bänät nyt. Oi vittu, no se on ihan hyvä, niin kävelen kauppaan, niin saa vähän liikuntaa. Se oli hauska kokeilu kyllä ja niin edespäin. Se toimitushintakin oli muuttunut, noussut, niin se pilattiin se nyt se ruokarobotti, mutta mä uskon silleen, että aika monista käyttää silti ja ihmiset miettii, että ne suostuu sitten kävelemään pitemmälle, vaikka jos ajattelee, niin samalla vaivalla sitten kävelisi kauppaan. Ja sittenhän oli tietysti toi bussi, millä mä ajelin, missä ei ollut ollenkaan kuljettajaa. Että saa nähdä, mitä ongelmia siinäkin tulee. Kyllä varmasti tulee. Siinä on toki etävalvonta, eli jos sinne yrittää ilman maksua mennä sisään, niin se taitaa hälyttää, mutta on siinä kyllä omat ongelmansa. Mä luulen näin, tulee olemaan. Mä en tiedä, siis mitäs Katja luulet, jatkaako toi ruokarobotti tuossa vai onko se kokeilu vai ja sitten ne toteaa, että tämä ei toimi? Katja sanoi, että eiköhän jää ihan pysyväksi. Tuossa muuten, kun mä tein niin kävin tuossa Tampereen Lettupaarissa, niin moni luuli, että se on kirjoitusvirhe, kun mä laitan Lettupaari kovalla P:llä, mutta se on kovalla P:llä siellä. Ei se ole baari, vaan se on paari. Tamperelaista huumoria, se on omanlaistansa, se on kyllä. Jos mietitte, että Nyssekin on Tampereen liikennelaitoksen nimi, niin on se, kyllä se kertoo tamperelaisesta huumorista aika paljon. Joo. Tänään on niin hiljas tässä, niin mä voisin oikeastaan lopettaa tähän tuntiin tänään ja lähteä tässä vähän. Mun täytyy kaupoilla käydä ja mulla on semmoisia toimitettavia asioita palauttamaan toi Temun paketti ja niin edespäin. Niin oikeastaan mä voisin keskittyä siihen tässä.
tässä ja jättää teidät rauhaan. Kesä menee siellä, joo. Pitää mennä perässä vielä, kun se on. Kiitos kaikille, kun katsoitte ja muistakaa yläpeukut ja palataan sitten asiaan taas, kun on yhtä vähän asiaa kuin nytkin, mutta tässä tämä nyt meni. Täytyy lähteä tosiaan hoitaa vähän asioita.